remonttihommat. Seiniä puretaan. Täältä löytyy tämmönen mielenkiintoinen yksityiskohta. Yksi sähköboksirasia, mikä kun avattiin, niin todettiin, että täällä mitään piuhoja mees ollenkaan. Että muuten vaan pistorasia seinässä. Ensimmäisenä tässä varmaan lähtee nää lasiikkunat tuot ylhäältä, et ne ei tipu kenenkään niskaa, kun tässä hommia tehdään. Ja sitten näitä kiprokkilevyjä täältä koitetaan saada mahdollisimman ehinä irti. Todennäköisesti tässä marraskuun aikana niin ollaan päästy väliseinistä eroon ja sitten pääsee varsinaisiin salin pystytyshommiin. Täällä ensimmäinen snacksikattaus näissä tiloissa. Tänne keittiön on ajatus sitten hommata myös liesituuletin ja kaasuhella tai mikä liesi onkaan. Niin täällä suunnittelutiimi hommissa ja tarkoitus saada noi lasit tuot jotenkin ehjinä. Tämmöstä projektia täällä nytteen ja marraskuun aikana väliseinät tuolla alhaalla. Sitten ruvetaan kattoihin tulee sitten koukuille, säkkikoukuille paikat. Ja tarkoitus olisi myös tehdä tänne sitten jonkin sortin seinämaalausta. Katsotaan. Sitten vasta oikeastaan pääsee, kun saadaan väliseinät alas, niin pääsee näkemään, että mitä kaikkea tästä tilasta oikein saa irti.